tämä ammattiopiston Lappia, niin opiskelijoille täällä tarkoitettu kahvila ja me myyvät täällä pullaa ja kahvia ja leivonnaisia, jota valmistetaan täällä meidän leipomossa sitten. Täällä käy aika paljon opiskelijoita ja ulkopuolisiakin sitten ostamassa kahvia ja leivonnaisia. On pullaa ja viinereitä ja sitten on sämpylöitä ja kermaleivoksia, kakkuja, ihan leipää ja kaikkea tämmöistä monipuolista. No mistä nämä tuotteet tuosta peräisin? Tästä meidän Tornion Lappian leipomusta. Opiskelijat valmistaa kaikki.